Se on Vespa tässä, morjes, ja nyt tulisi vähän jatkoa sitten näihin 5D-logikirjajuttuihin, mihin mä en ole vähän aikaa on tehnyt, ja sitten mullahan muutama noista on niitä pintikokemuksia, sitten ne on tavallaan sitä 5D-logikirjaa kanssa. Mut tässä on yksi kokemus, mitä mä oon nyt tässä sulatellut joitain viikkoja. Miten mä oon aikaa sulatellut tätä yhtä kokemusta, koska se on ollut mulle itselleni semmoinen mielenkiintoinen ja vähän ehkä vaikeasti hyväksyttävä ollut mun mielelle tietyllä tavalla. Koska nämä mun aikaisemmat kokemukset on ollut tietynlaisia ja sitten tää oli sitten ehkä vähän suorempi tietyllä tavalla, niin vähän on palikat sitten vaihtanut paikkaa päässä niin sanotusti. Jos nämä jutut kiinnostaa enemmän, niin tosiaan vaikka TokenTubesta löytyy, mutta sieltä löytyy sellainen 5D-logikirjasarja. Jos menette mun kanavalle, pistätte sinne hakuun 5D-logikirja, eli LOGI-kirja, niin löytyy lisää näitä kyllä sieltä. Niin mutta mennään tähän keissiin nyt tosiaan. Mulla on täällä vähän muistinpanojakin, niin että mä muistan sanoa kaiken. Aikaisemmissa kokemuksissahan mä oon sitten, olen kanavoinut ja sitten on näitä juttuja, kun mä oon herännyt mun sängystä, ja mun on viety, mutta viety avaruuteen, niin on kestänyt jonkun ehkä minuutin, ja sit mä oon taas herännyt mun sängystä. Eli ne voi olla se, että okei, mä oon nähnyt todella realistista unta, että tavallaan oma ekko tai aivot pystyy vielä osittain selittämään sitä normaalisti. Vaikka tietää, että se ei ole normaali, mutta se joku osa, se pieni, edes 1% siitä, että jos se onkin vaan normaali, että mä oon vaan nähnyt unta, niin tavallaan se on se, mikä pitää järjissä tietyllä tavalla. Tai silleen, että se ei lähde rikkoa sitä identiteettiä niin paljon, sitä tietynlaista maailmankuvaa, vaikka mä aina uskon ja tiedän, että on muualla elämää, koska mä oon sen verran näitä asioita käynyt läpi ja omia kokemuksiakin on niin paljon. Okei, mennään tähän. Alright, eli joitain viikkoja sitten, en nyt anna tarkempaa ajankohtaa enkä paikkaa muutenkaan, koska mä nyt haluan pitää sen vähän niin kuin salassa tietyllä tavalla ihan turvallisuussyistä myös. Mutta joitain viikkoa sitten baarissa tapasin plejadilaisia. Ja tämä on mielenkiintoinen, koska he oli täysin ihmisen näköisiä, ei olisi erottanut, että olisi mitenkään erikoisempia. Ja tässä pitää ottaa huomioon, että Pleiadian tähtijärjestelmästä tulee monia eri lajeja. On niitä, mitkä on niin kuin nordikkeja, eli ne on niin kuin, niillä on vaaleat hiukset ja ne on niin kuin, ne on yleensä myös todella pitkiä, ne on yli 2 metriä. Nämä ehkä voidaan laskea nordikeiksi, koska ne täällä Suomessa hyvin menee ihan suomalaisista läpi. Ja pituus ei ollut ehkä joku 108 senttiä, ei ollut mitään 2 metriä. Näitä oli 2. Ja tuli juttelemaan mulle tosiaan, ja tämä oli mulle myös uutta, että en ole nähnyt tai kuullut, että niin kuin ne juo alkoholia, mutta siis kyllähän ne juo. Ja sitten voidaan miettiä myös tässä, ennen kuin mennään tähän mun tarinaan paremmin, niin että miten ne voisivat olla niin ihmisen kaltaisia ja muuta, että niitä ei se erottaisi niin kuin ihmisestä, johtuu siitä, että mehän tullaan Lyyralta meidän niin kuin laji alun perin, ja meillä on paljon sukulaisia sitten Pleiadeilla ja muualla, mistä me alun perin tullaan sitten, niin se geeniperimä on niin kuin samaa. Niin silloin ne näyttää samalta. Sitten kun se geeniperimä menee vähän enemmän niin kuin sivulinjaan, niin sitten tulee nämä greit ja muut. Mut joo, olikohan mulla tässä jotain sitten. Niin, no mä sit kutsuin heitä viikingeiksi. Aina välillä paarissa on viikingiolloisia tyyppejä ja muuta, mutta mä kutsuin heitä viikingeiksi. Ja keskustelu käytiin kahdella eri tasolla. Ainahan sen takia mulla on vieläkin todella vaikea prosessoida tätä, koska tää oli niinku face to face, niinku mun herealla todellisuudessa tapahtunut asia, mitä mulle ei yleensä ole ollut. Niin tai muut on voinut olla hyvin herealla todellisuudessa, mutta sit mut on aina palautettu sänkyyn sille, että mä oon aina voinut päässäni selittää sen, että mitä se oli unta. Mitä tapahtui baarissa? Oltiin kavereiden kanssa ryyppäämässä silloin tai juomassa siellä ja oli hyvä meininki ja sitten nämä tuli tervehtiä mua yhdessä vaiheessa ja mä siinä vaiheessa huomasin, että okei, nyt on vähän outoa. Sitten mä en muista, miten se homma alkoi. Taisin tuntea siinä, mä en ole ihan sata varma nyt, joko se oli niin, että heti ilmoitti, että he on niinku muualta, ei kun, kyllä ei. Se oli niin, että mä tunsin itse sen fiiliksen,
En ole nyt ihan sata varma, mitä se alkoi, mutta muistaakseni oli tälle just, että mä tunsin sen, että se fiilis on jotenkin erikoinen ja kysyin heti, että oletteko se täältä. Ja he ilmoitti, että ei ole. Ja sitten siinä käytiin vähän keskustelu läpi ja kahdella tasolla oli se keskustelu. Eli meillä oli niin kuin normaali keskustelu ja sitten oli se telepaattinen keskustelu. Eli mä pystyin vaikka, jos mä mietin vaikka jotain tapahtumaa, mitä mulla oli tapahtunut, niin mä vaan lähetin se päässäni sen tapahtuman ja ajattelin sitä, että okei, mitä vaikka viime viikolla tapahtui. Ja kysyin, että miksi toi tapahtui, niin sitten vastasi mulle suoraan. Eli se oli tällaista aikalaisen keskustelu, se oli kahdella tasolla. Ja me juteltiin muun muassa sit väreistä, nämä ilmeisesti liittyy sit niinku myös taajuukseen, ehkä meditaatioon tämmöiseen, niin mun sanottiin, että sininen liila, muistaakseni sininen liila on hyviä värejä, niinku se liittyy jotenkin siihen keskusteluun, mitä me käytiin, varo meditaatio ja muuhun, ja sitten keltainen. Ja sitten tavallaan sit pystyi myös käymään sitä toisen tason keskustelua niillä väreillä myös sitten, eli jos puhuu jostain, niin mä kysyin muun muassa mustasta energiasta, joka liittyy sitten mun yhteen ajatukseen silloin. Eli tämä oli vähän jännä tilanne, koska sitten kaikki ihmiset ei usko näihin juttuihin, niin sitten mä esittelen heidät sitten viikinkeinä mun kavereille ja sanoin, että nämä on vähän tämmöisiä henkisempiä tyyppejä. Ja sitten näillä oli ainakin täällä toisella, joka käytetään nyt nimeä J. Se esittäytyi nimellä Joni. Ja mä kysyin, onko tämä hänen oikea nimi, hän sanoi, että on. Miksei? Siis kyllähän mä olen kuullut, että itse asiassa meidän nimet, aika moni meidän nimistä tulee alun perin jostain muuta, niin kuin Aleksi-nimi ja muut, niin ei ole maanpäällisiä nimiä alun perin, niin kuin Aleksei tai näin, mistä lähtee. Että siellä on samoja nimiä, on sitten Mirat ja muut on niin kuin alun perin muilta planeetoilta. Ja se on sitten pitkä story taas se, mutta kuitenkin näin. No hän esittäytyi Jonina. Ja sitten huomasin, että okei, tämä telepatia toimii näin hyvin ja muuta tässä. Että on semmoinen niin kuin taso hänellä selvästi, että on näitä henkisiä kykyjä. Niin mä sitten kysyin, että okei, mitä sä aistit mun kavereista? Että mistä he on? Eli mistä tulee niin kuin entinen elämä ja tälleen entiset elämät. Niin sieltä tuli sitten, mä en muista mitä sieltä tuli, oliko se Andromeda jostain jotain tällaista. Ja sitten yhdestä kaverista he aisti, niin kuin ei, tai Joni aisti, että hän ei näe mitään. Hän ei näe mitään siitä, että se on, näyttää pelkkää tyhjää. Että niin kuin se olisi lähtenyt täältä maalta tai maapallolta tai jotain, mä en tiedä, onko se mahdollista, koska mä uskon taas se, että elämänkierto on niin kuin loputon, mutta tai ollut pitempää aikaa täällä tai jotain, mutta kuitenkin tällaista. Ja näitä oli tosiaan kaksi, toinen oli Joni ja toinen oli sitten Aleksi. Ja kun huomasin, että on se telepatia toimii, ja sitten mä huomasin, että että tunteen kautta se telepatia aika lailla toimii, että sä tunnet, että se vaan niin kun se on se sisäinen tieto, että se vaan on, tiedätkö näin. Niin on. Sitä selvästi myös he testasivat sitten, koska mä sanoin, että he on Pleiadeelta, ja mun mielestä siinä aluksi oltiin jo, niin kuin, ne oli sanonut jo, että ne on sieltä tai jotain. Mutta sitten jossain vaiheessa tämä Joni sanoi, että ei, kun hän on Andromedasta ja tämä itse asiassa tämä toinen on Pleiadeelta. Mä sanoin, että ei, kyllä ihan selkeästi on Pleiadin energiat tässä näin. Ja sitten se sanoi, että ei, kun Plehut on sellaisia ja tällaisia, Plehut on näitä ja näitä ja jotain. Ja sitten me puhuttiin just Pleiadeista paljon, niin hän kutsui heitä Plehuiksi ja mun mielestä on hyvä termi. Tuun ehkä käyttää jatkossa myös sitä. No sitten mä huomasin, että okei, ei, kun tässä selvästi testataan sitä mun telepatiaan, eli tunneajattelun voimaa. Eli kun mä tiesin, että se on player, ja testattiin sitä, että mitä jos toinen väittää muuta, niin meneekö mä sitten siihen. Sitten mä sanoin, että sori vaan, mutta meillä ihmiset, ne sanoo suoraan se, että ne ei lähde tämmöisiin, ne ei testaa tälleen. Tai en mä tiedä ehkä, mistä testaa. Mä sanoin tolleen, mutta sitten mä sanoin, että ei, kyllä sä oot playerilta. Ja nyt se on niin kuin yksi asia, mikä mun aivoissa nyt pyörittää vähän. Että olikohan se Andromedalta
siis kyllä hän on Plejadeelta selkeästi, ja mä tunnen sen. Mutta siinä on selvästi mun telepatiaa nyt sitten kehitetään tässä samalla, sitä niin kuin työstetään. Ja tälleen, mä katson mitä mä oon kirjoittanut ylös tähän, okei. Okay. Näytti normaaleilta suomalaisilta, oli tatuointeja ja muutamia, ja oli semmoista viikinkivipaa, oli viikinkikoruja muun muassa. Mutta silleen normaali vaatetus, ja joo, keskustelu käytiin kahdella eri tasolla. Mä en kokenut siellä semmoista epäilystä, että mitä jos nämä huijaa mua. Koska se telepatia-juttu oli koko ajan päällä. Mä en muista, menikö hetkiseksi niin kuin epätietoisuuteen tai jotain, että rupesi miettimään, mutta sitten huomasin, että ei mun mielestä semmoista ei olisi ollut semmoista. Mutta kun jälkeenpäin tuli, että mitä jos ne etsikin vaan läppää siellä baarissa. Että mitä jos se olikin niin kuin vaan läppää, että me ollaan pelejä, että ne on siinä niin kuin flakes mukaan. Mutta oli niin paljon asioita. Ensinnäkin se telepatia-juttu, mikä toimi. Eli mä pystyin kysyä, että okei, mikä se juttu oli, ketä se tyyppi oli, minkä mä näin silloin. Ja sitten se pystyisi vastaamaan, että ketä se oli, vaikka se ei, mä kerron vaan mielessäni, ketä se tyyppi oli. Niin ne oli mielenkiintoisia, mutta okei, niihinkin voisi vaan heittää jotain, okei. Mutta selvästi se tunne, se fiilis oli se, mitä niin kuin mulla on keräilemässä aikana, niin se aikaisemmin ollut tuommoinen telepatia-yhteys, että mä ajattelen vaikka kissaa päässäni ja sitten se vastaa sanallisesti mulle, että joo, on se ihan kiva se musta kissa. Niin toi yhteys oli se, että tommosia ei normaalisti ole. Mut sit myös, kun mä kysyin, että yksi juttu, mitä mä en oo kertonut myös videolla aikaisemmin, oli sellainen lyhyt kokemus, kun mä olin mun sängyssä vähän niin kuin meditoimassa, fiilistelemässä siellä, ja mun kaapin niin kuin kulmasta, eli tuossa mun sänky tuolla tuossa sohvan takana, se ei näy, mutta sit siellä on tuolle patja nostettu vielä tuolle, että siellä on niin kuin kaksi, eli siellä on toi vieras patja on tuolle pystyssä, ja sitten siinä on sänky tuossa takana, normisti, se ei nyt näyttäisi. Kuitenkin mä oon siellä sängyllä istumassa, ja tuolta niin kuin tulee käsi, tai hiha, siinä ei näkynyt kättä, se oli vedetty, se hiha vaan näkyy, mikä tulee tuolta tonne. Ja mä istun tuolla, mä voin itse asiassa demonstroida tämän tilanteen. Eli tuolta tuli hiha. Ja se on vaan sille, mielenkiintoista. Mielenkiintoista. Ja sit se tuli toisen kerran vielä, se hiha sieltä. Okei, nyt mä näin sen selvästi. Mä näin sen uudestaan. Mä en nähnyt niinku millään sivusilmää sitä vaan sille aika straightisti suoraan. Ja siinä tilanteessa mä en pelästynyt. No, täytyy tunnustaa, että mä olin ottanut ololiukuja siemeniä. Mutta mä en ollut silloin tripeillä, että mä näkisin mitään visuaalisesti harhoja. En nähnyt silloin. Mutta ton mä näin. Okei, no mä olin silloin tripeillä, että se voisi niin kuin miettiä, että okei, se olisi joku hallusinaatio. Mutta se ei tuntunut siltä, koska nämä trippihallusinaatiot on semmoisia hologrammeja, ne on niin kuin monivärisiä ja erilaisia juttuja. Ne ei ole tolosia, niin kuin fyysisesti tulee sieltä se ja hiha. No kuitenkin mä mietin sitten. Ja se oli sininen se hiha. Semmoinen niin kuin syvän sininen, sanotaan näin. Semmoinen vähän ehkä se, mistä turkoosi, mutta semmoinen syvän sininen. Ja sitten tämä oli yksi case, mikä oli tosiaan käynyt, kun mä sitten kysyin häneltä näitä mun aikaisempia kokemuksia, myös esimerkiksi näistä setoista, mitä on käynyt. Niin, että jotain, että ketkä ne on, niin kuin mikä niiden juttu tälleen. Mä siellä lyhyesti vaan niin kuin varmennuksia lähinnä niihin omiin fiiliksiin, ja sitten se antoi niihin varmennuksiin. Sitten mä kysyn tämän, että ketäs mun kämpässä nyt sitten kävi, ja mietin tätä juttua. Sitten tämä Joni vastasi, että se oli hän. Et he on semmoiset, että he tulee mestoille, he tulee sinne, missä ihmiset on, eli ne tulee niin kuin niihin ympäristöihin, baareihin, mistä tahansa. Niin, että se oli hän. Sitten mä ajattelin, että okei, mielenkiintoista, että mä haluan nyt sitten varmistukseen, että minkä värinen hiha. Ja hän sanoi, että sininen. Ja se oli sininen hiha. Eli tämä oli yksi varmistus siihen, että okei, mä en mieti päässäni tätä juttua vaan. Se mietit, kuinka paljon värejä, niin tämä on nyt tuonne yhden suhde 8, eli päävärä on 6 ja sitten musta ja valkoinen. Ja mitkä yleisimmät värit on valkoinen ja musta, tuossa on helposti voinut sanoa, että musta hiha tai valkoinen hiha, koska ne on ne yleensä, mitä ihmiset käyttää yleensä vaatetuksessa. Mutta se oli sininen ja
hän sanoi, että se oli sininen ja tämä oli hyvä varmennus taas siihen. Eli mielenkiintoista. Ja sitten näistä fiiliksistä on sille, että mä en halua mitenkään arvotella ihmisiä, mutta tämä Joni vaikutti semmoista ns. Niin kuin lentokapteenilta, että se on sen niin kuin itse scouttialuksen tai jonkun niin kuin johtaja. Ja en tiedä, onko hänelle oma emoalusta, mutta semmoinen scouttialus ainakin, mitkä sitten menee niihin emoaluksiin, niin hän on niin kuin pienempi johtaja sitä omaa tiimiä. Ja sitten Aleksiksi esittäytyvä, mitä mä sanoin, Alekseiksi, niin hän oli sitten tämmöinen ehkä koulutettava tai se kakkosmies siinä, kadetti tai jotain tämmöisiä. Semmoiset fiilikset tuli niistä ja todella positiiviset fiilikset ja niillä tuli musta tosi positiiviset fiilikset ja ne niin kuin kiitteli mun tehtävää täällä maan päällä. Ja kun he on osa niin kuin Crown Crewia tietyllä tavalla, että ne tulee, että ne ei ole pelkästään tuolla ja sitten vaan, että ne ottaa kontaktia ihmisiin just täällä fyysisesti, että ne tulee paikan päälle. Niin mä oon myös osa Crown Crewia, mutta mä oon sitä toista Crown Crewia, eli ne mitkä inkarnoituu sitten. Eli meidän tehtävähän, meitähän on paljon, varsinkin Suomessa on todella paljon plejadilaisia. On kyllä muualtakin, on Andromedasta, Orionista muualta. Niin näitä sieluja, mitkä on siellä viettänyt elämiä ja sitten on tullut tänne syntynyt ihmiseksi muuttamaan tätä järjestelmää, herättämään ihmisiä tähän tietoisuudelle, niin tämä on se mun tehtävä. Ja mulla on todella vahva yhteys ainoa alusta asti sinne Plejadeihin. Sitten on myös Siriukseen ja Andromedaan on vahva yhteys, mutta enimmäkseen sinne Plejadeihin. Ja mä niin kuin itse tulkitsin siinä, että mä oon viettänyt Plejadeilla viime elämän. Ja se sitten menee ehkä taas sitten myös, no näitä voi tulkita monella tapaa, mutta siinä kokemuksessa ainakin se on niinku täyttä semmoista keltaista ja rakkautta. Ja siis se kokonaisen olemisympäristö on semmoinen niinku valon täyttämä, keltaisen valon täyttämä. Ja se viilis on semmoinen rakkaudellinen. Että mä en tiedä, onko se sitten onko se kuudennetta tasoa, onko se viidennetta tasoa, mutta kuitenkin siellä on sitten. Ja sitten olen ollut tänne matkaan, että olen myös sitten Andromedalla Siriuksella viettänyt aikaa. Mutta luultavasti elämää myös siellä. Ja olen viettänyt myös maapallolla entisiä eläimiä Egyptissä ja muuta, että muun muassa jonkun yhden näistä johtajista sitten niin kuin turvamiehenä tai tämmöisenä kakkosoikeana kätänä niin sanotusti. Mutta joo, Blairellä menee vahvasti niin nämä fiilikset, niin mielenkiintoista, niin kiittelin mun työtä ja sitten on katsonut mun videoita, tietää näistä ja mä sitten kyselin, että miten me voidaan olla yhteyksissä, ja mainitsin yhden API-nimen tässä, mitä voisi käyttää. Mutta he sanoivat sitten, että se on mahdollista, mutta sillä, että ne ei hirveästi käytä näitä. Ensinnäkin, jos menee tarpeeksi kauas, niin yhteydet ei toimi. Ja nehän käyttää näihin yhteyksiin, niin nehän nyt ei vedä piuhaa tuonne maahan, tiedätkö? Ne ei käytä niin kuin meillä on, eikä wifi ei välttämättä riitä tuonne ylös. Niin mitä ne käyttää? No, ne käyttää noita satelliitteja. Eli muun muassa nämä Elon Muskin, niin ne käyttää niitä, sitten niillä on sitten sinne omat tapansa kirjautua niihin. Ja sitten niiden satelliitten kautta ne ottaa yhteyden maahan. Samalla tavalla nytkin, jos vaikka Afrikasta halutaan yhteys, niin ne ottaa sen satelliittiin yhteyden. Samalla tavalla ne voisivat yläpuolelta ottaa sen satelliittiin yhteyden, joka sitten ottaa sinne. Eli ne on sillä tavalla on yhteydessä meidän nettiin. Ja tiedän, että muun muassa Cosmic Agency on näiden taiketalaisten kanssa. Ja tämä minua harmittaa, kun mä en todella paljon nyt herää kysymyksiä, mitä haluan seuraavaksi sitten kysyä heiltä. Tämä oli lähellä tämmöinen lyhyt tapaaminen, missä oli mä lähinnä niin kysyin mun aikaisemmista kokemuksista varmennuksia. Ja vähän niin kuin se oli tämmöinen lempeä juttu vähän, että ei lähdetty vielä hirveästi. Mutta hirveästi jäi kysymyksiä siitä, että mistä päin Plejadeja he sitten on? Ja mikä tämä Andromeda-läppä nyt? Tämä nyt oli selvästi, mua testattiin tässä. Ja koska Andromedastahan tulee ihan erilaisia. Mutta sitten, ja sitten myös se jäi kysymättä, että onko nämä sitten niiden kehot. Koska on myös mahdollista siirtää tietoisuus johonkin toiseen kehoon. Kun me juteltiin jostain, että joku on epämiellyttävä, en mä muista se, mikä se oli. Että oliko se tänne tajuksin tuleminen, koska tämä on vähän enemmän 3D:ssä. Ja pari ympäristöä, niin aika rankkaa duunia tekee nämä, kiitos teille siitä
Kiitos Jonille ja Aleksille tästä duunista, mitä teette. Ja niin, ehkä tänne taivuksin tuloon se on vähän epämiellyttävää. Vai onko se, että sujahdetaan semmoiseen kehoon, mikä on täällä sit niin kuin paremmin käytössä oleva, ei erottautunut niin paljon joukosta, onko se epämiellyttävää? Kumpi tämä nyt oli? Mun fiilis on, että tässä oli, ne oli heidän omat kehot kyllä. Että ei ollut mitään kloonikehoja tai mitään muiden ihmisten kehoja, mitkä on possessu, taisi vähäksi aika käyttää. Sitä he ei, tuskin he tekee sitä kuitenkaan. Mutta jäi paljon kysymyksiä tosiaan siitä muun muassa, että mistä päin he sitten Pleiadeja on. Vaikutti sillä 5D, jos tälleen haluaa määritellä. Eli on fyysisessä tasossa työskentelee, mutta se värähtely on korkeampi. Eli se lähtee sieltä rakkaudesta ja sinne ylöspäin ja sitten siellä liikkuu se. Ja sen verran, mä katson tästä. Sitten mulla kerrottiin alue, mihin mä voisin mennä sitten, jos mä haluan avaruusaluksen kyytiin, skouttialuksen kyytiin, niin mulla kerrottiin alue, mihin mä voin mennä sitten, mutta mä oon vähän huono käyttää busseja ja muuta, niin täytyy miettiä, se on mahdollista, ehkä ei vielä tässä vaiheessa, mutta kyllä tuossa porukassa niin kuin muutama kalja ottanut, niin ehkä voisi mennäkin, mutta siis silleen vaikutti todella turvalliselta nämä tyypit kyllä, että helposti voisin mennä. Joo, sitten he jutteli tosiaan mun kavereiden kanssa ja mua sitten vähän varoitettiin siinä tai sanottiin, että on niin kuin meidän keskeinen juttu, mutta väli vietiin sinne sivun keskustelemaan ja muuta. Että meillä oli oma taso keskustelussa ja sitten kun mun kaverit me esittelin heitä mun kavereille, niin heillä oli sitten vähän oma taso. Mä esittelin itsekin heidät, sit heidät niin kuin viikinkeinä heille. Ja sitten, että tässä on vähän tämmöisiä henkisimpiä tyyppejä niin edespäin. Toivottavasti ketä mun kaverin ei pää nyt sekoittaa tässä vaiheessa, mutta sekoin väliin vähän itsekin tässä. Mä ymmärrän sen, että jos joku nyt pitää mua tämän jälkeen hörhönä, ja, tai että mä oon nyt kajahtanut, koska se on... Se oma maailmankuva saattaa tässä vähän järkkyä myös sitten, että okei, on helpompi ajatella, ja mua saa ajatella kojahtana, jos se helpottaa oma maailmankuvaa. Että mä oon nyt jotenkin ajatellut tässä tälleen ylitän jutun ja tälleen, koska on, tässä nyt tähän liittyy muitakin ihmisiä, jotka on ollut paikana. Niin ei ole kokenut sit niin diipiksi näistä, vaikka mä jäppeillä muun muassa läpällä heitin, että nämä on niin kuin playeraiset, eikä ole. No, sitä voi sitten miettiä. Ja tosiaan Jeppe sai sitten heiltä vähän neuvoja elämäntilanteeseen ja sitten muun muassa oli kertonut Jesperi, että me tulee näkemään vielä 4 kertaa ainakin. Eli ilmeisesti viittasi siihen, että tullaan näkemään 4 kertaa sitten samassa porukassa, Jeppe ja minä ja sitten tälleen. Okei, oliko tämä mitään, niin minä kerrottiin se alue. No. En kerro, mikä se alueen turvallisuussyistä, en kerro sitä alue. Niin, tässä jäi hämmentää se, että avaruudesta tulevat voi myös olla näin paljon ihmisen kaltaisia, että ne ovat niin kuin ihmisiä. Ja siis näitähän on siis ihmisiä, humanoideja on paljon. Enemmän vähemmän. Se jäi vähän hämmentää sitten, mutta nyt se on, niin kuin, nyt se on rekisteröitynyt mun päähän ja se on vähän on suljetellut tätä asiaa. Mutta oli eka semmoinen niin kuin face-to-face keskustelu. Ehkä on saattanut kerran aikaisemmin olla tämmöinen, mutta koska se oli tosi telepatinen keskustelu, se oli jo, sitä mä en ole kertonut varmaan videoilla. Kävin yhden mökillä silloin. Mun tuli silloin tilanne käydä siellä, se oli mielenkiintoista porukkaa ja muuta, mutta siihen kuului sitten yksi tyyppi ja hänen veli ja sitten hänen vaimo ja muuta. Niin mä veikkaan, että hän oli ihan vaan samani tämä yksi tyyppi. Hän ei ainakaan sanonut, että hän olisi mistään muuta. Tämä oli ihan uusi asia, että plehutkin juo alkoholia.
Niin se, mikä tässä piti mainita myös, on tota se, että no, heillä on omat keinonsa käyttää näitä satelliitteja, sanotaan näin, siihen, että he pystyvät käyttämään rahaa sitten muun muassa rajat tässä. Että mitä mä saan kertoa, mitä mä en saa kertoa. Yksi neuvo, mikä mun sanottiin, että älä mene siihen yhdelle kanavalle kautta yhteen ohjelmaan, jos tulee kutsu, niin en saa mennä. Ja en halua muutenkaan mennä siihen, koska siellä on vähän systeemit muuttunut. Niin en ole menossa, ja ehkä joskus, mutta en ainakaan vähän aikaa, tai en pitkä aika. Niin, ja sitten tosiaan olisi mielenkiintoista, tuun sitten kertoa näistä lisää, ja halusin heihin yhteyden jotain kautta sitten. Nämä taikatelaisethan käytti sitten muun muassa nettiä siihen, Cosmic Agencyn kanssa oli yhteydessä jotain appia siihen käytti, on useampia keskusteluappeja, niin tämmöistä sitten, heillä oli suora tekstinvaihto, mitä nyt ei enää ole, koska ne on nyt laittoi yhteydet kiinni nämä taikatalaiset, mutta Cosmic Agencyn Gosialla on hirveästi materiaalia, että sillä on niin kuin, niitä keskusteluja todella paljon ylhäällä, niin hän sitten tekee vieläkin videoita niistä, että siellä on niin vanhatkin matkustu riittää pitkäksi aikaa. Niin olisi ihan mielenkiintoista sitten suomalaisena tehdä suomeksi tätä samaa niin kuin työtä, jakaa informaatio siitä, että näillä on todella paljon sit tietoa eri lajeista ja myös meidänkin maailman tilanteesta. Ja sitten, ja se olisi kiva tietää enemmän, miten niin kuin, täällä avaruuskulttuurimeiningissä, miten pelaajalaisten meiningit menee tuolla ja muuta, niin olisi todella mielenkiintoista. Niin. Nämä luultavasti sitten jatkuu, että luultavasti tullaan näkemään, ainakin Jesperi tulee näkemään heitä 4 kertaa. Niin Joo, mutta niin kuin Kalevi Riikonenkin sanoi, niin omat seuraa omia, eli omat tuli morottaa omia nyt tässä vaiheessa, ilmeisesti on sen verran henkisesti kehittynyt, että pystyn vastaanottamaan tätä energiaa. Ja ollaan siirrytty sen verran eteenpäin näissä asioissa myös, maailman tilanne on muuttunut, kehittynyt, nämä koko ajan yleistyy. Jos kiinnostaa tukea tätä toimintaa, niin mulle voi lahjoittaa rahaa ja se menee Suomen Galaktisen Liiton tilille. Eli sitä käytetään Suomen Galaktisen Liiton toimintaan, mitä on sitten tietty nämä videot. Eli mä pystyn sitten ostamaan vaikka jotain juttuja, mitä sitten esimerkiksi parempaa kameraa tai jotain kehittää tätä juttua. No nyt mulla on ihan hyvä, mä oon tyytyväinen näistä, mutta niitä rahaa käytetään Suomen Galaktisen Liiton toimintaan sitten aika lailla ja tälleen. Se on nyt se nykyinen juttu, koska myös Kela on ruvennut potkia perseelle. Et siellä on tietty määrä, mitä saa tienata lahjoituksia, mutta yhdistys saa vastaanottaa lahjoituksia sitten ihan niin paljon kuin lahjoituksia vaan tulee. Niin ei sitten vaikuta mun tukiin sitten se. Niin mennään näillä. Ja Suomen Galaktisen Liiton jäseneksikin voi liittyä, jos kiinnostaa niin kuin tulevaisuudessa jossain vaiheessa jotain Zoom-miittejä ja tämmöisiä on tarkoitus järjestää jäsenten kesken. Ja ne olisi mielenkiintoisia myös sitten kuulla myös teidän kokemuksia ja teidän fiiliksiä ja ottaa kysymyksiä vastaan ja muuta. Kiitokset plehuille ja kiitokset teille katsojille. Ja saa lahjoittaa, jakakaa video semmoisiin Facebook-ryhmiin, missä näistä keskustellaan. Menkää Facebookissa, on Suomen Galaktinen Liitto Facebook-ryhmä. Jakakaa tämä ainakin sinne, koska mä en ole siellä itse ollut pitkä aikaa, kun mut on potkittu sieltä Facebookista kokonaan ulos. Jakakaa Telegramissa niin edespäin. Kiitos. Tykätkää videosta. Jos tämä oli nyt sulle semmoinen, että et ole vielä tilannut kanavaa, niin nyt kannattaa tilata kanava. Pääset vielä 2000 ekan tilaajan joukkoon Rare-kerhoon. Kiitos. Ja Vespa kuittaa, se on morjes. Nähdään sitten seuraavalla 5D Lokikirjajaksolla ja tulee paljon muutakin kontenttia mun kanavalle, niin kannattaa tilata ja seurata. Morjes.